Näet heti, että kyseessä on uusi auto, mutta tunnistat sen heti Volvoksi ja se on tarkoituskin. Volvo 850 GLT on uusi ja ainutlaatuinen Volvo ja omassa luokassaan aivan ainutlaatuinen auto. Yhdistämme uuden ajonautinnon Volvon perinteisiin arvoihin, turvallisuuteen, luotettavuuteen, kokonaistaloudellisuuteen ja käytännölliseen muotoiluun ja saavutimme tavoitteemme. Teimme auton niille, jotka eivät halua tinkiä vähääkään varmuudesta ja turvallisuudesta. Auto on ulkomuodoiltaan tyylikäs ja toimiva. Mitään ei ole jätetty sattuman varaan, kun muotoilu ja toimivuus on sovitettu toisiinsa viimeistä piirtoa myöten. Muotoilu vaikuttaa tehokkaasti myös ilmanvastukseen. Volvo 850 GLT:n ilmanvastuskerroin on pieni, mutta auto on silti Volvon näköinen eikä häviä persoonattomaan massaan. Volvo 850 GLT:ssä on aivan uusi poikittain sijoitettu 5-sylinterinen moottori, jonka kannessa on 20 venttiiliä. Auton huippunopeus on yli 200 km tunnissa ja se kiihtyy 0–100 8,9 sekunnissa. Yksi Volvo 850 GLT:n suunnittelutavoitteista oli ihmisen ja koneen täydellinen yhteensopivuus. Nopean ja turvallisen auton rakentaminen niin, että lähtökohtana on ihmisen tapa toimia ja reagoida. Yksi esimerkki tästä on vakaan tuntuman antava ohjaus, johon kuuluu tasapainoinen tehostin ja tehokas värähtelyjen ja iskujen vaimennus. Auton pieni 10,2 metrin kääntösäde antaa lisää ketteryyttä. Toinen esimerkki on auton ainutlaatuinen taka-akseli. Sen patentoitu deltanivel on ennakkoluulottoman kehitystyön tulos. Kun sivuvoimat vaikuttavat koriin kaarteessa, takapyörät kääntyvät samaan suuntaan kuin etupyörät. Auto säilyttää näin suuntavakavuutensa ja on helppo hallita. Nopean auton tulee reagoida turvallisesti myös vaarallisissa tilanteissa. Siksi Volvo 850 GLT:ssä on ABS-jarrut vakiovarusteina. ABS-järjestelmä huolehtii automaattisesti siitä, etteivät jarrut lukkiinnu kovassa jarrutuksessa eikä auto menetä ohjattavuuttaan liukkaallakaan alustalla. ABS-jarruista on hyvä tietää muutamia asioita. Jarrupolkimessa saattaa auton käynnistyksen jälkeen tuntua värähtelyä, koska ABS-järjestelmä suorittaa tällöin itse testauksen. Järjestelmä värähtelee samalla tavoin kovassa jarrutuksessa. Nämä värähtelyt vain osoittavat, että ABS toimii normaalisti. Volvo esittelee 850 GLT:ssä aivan uuden turvarakenteen, jolle olemme antaneet nimen SIPS, Side Impact Protection System. Tässä näet SIPS-kylkisuojan rakenteen. Törmäysvoimat jakautuvat kylkikolarissa joka puolelle koria ja matkustajat ovat näin paremmin suojassa. Etuistuinvöiden automaattisen korkeuden säännön ansiosta vyö kulkee aina oikeassa asennossa rintakehän yli. Vyön kiristin pysäyttää törmäystilanteessa kehon mahdollisimman varhaisessa vaiheessa eliminoimalla vaatteista johtuvan väljyyden vyön ja kehon välillä. Volvo 850 GLT:hen saa lisävarusteena erikoisrakenteisen istuinvyötyynyn, joka yhdessä kolmipistevyön kanssa antaa erittäin hyvän suojan 15–36 kilon painoiselle lapselle. Kun tyynyä ei käytetä, sen voi laittaa talteen kyynärnojan alle. Huippumukavat, ortopedisesti muotoilut istuimet on helppo säätää tarkasti oikeaan asentoon. Kuljettajan istuimen etureunan voi asettaa 7 ja takareunan 9 eri korkeuteen. Oikeanpuoleisen etuistuimen etureunan voi asettaa 3 eri korkeuteen. Sangan nostaminen vapauttaa istuimen niin, että sitä voi siirtää eteen tai taakse.
Ristiselän tuen saa kovemmaksi tai pehmeämmäksi kiertämällä istuimen sivussa olevaa pienempää säätöpyörää. Selkänojan kallistusta voi säätää portaattomasti istuimen sivussa olevaa suurempaa säätöpyörää kiertämällä. Ohjauspyörän asentoa voi säätää portaattomasti korkeus- ja pituussuunnassa. Käännä ohjauspylvään vasemmalla puolella oleva vipu alas. Säädä sitten ohjauspyörä sinulle parhaiten sopivaan asentoon. Lukitse ohjauspyörä lopuksi kääntämällä vipu takaisin. Volvo on kehittänyt 850 GLT:hen aivan uuden ja erittäin pienikokoisen 5-portaisen käsivalintavaihteiston. Toinen vaihtoehto on elektronisesti ohjattu automaattivaihteisto. Automaattivaihteistossa on erittäin kätevä erikoistoiminto. Valitsinvivun vasemmalla puolella olevilla painikkeilla voit valita jonkin 3 ohjelmasta, Economy, Sport tai Winter. Economy on normaali asento. Vaihtaminen tapahtuu niin, että polttoaineen kulutus on mahdollisimman pieni. Sport on tarkoitettu vauhdikkaaseen ajoon. Ylös- ja alaspäin vaihtaminen tapahtuu suuremmalla pyörimisnopeudella ja auton saa kulkemaan todella rivakasti. Winter-ohjelmaa käytetään liukkaalla kelillä. 3 erilaisen vaihtamisohjelman ansiosta vaihteita voi käyttää aina mahdollisimman tehokkaasti. Volvo 850 GLT:n lämmitys- ja ilmanvaihtojärjestelmä on markkinoiden parhaita. Lämpötilan säätimiä on 2, kuljettajan ja matkustajan puolelle omansa. Lämpötilan säätimien välissä on valitsin, jolla ilmavirta ohjataan halutulla tavalla. Puhaltimen säätimellä valitaan puhaltimen nopeus. Kierrätyskytkimellä voidaan kierrättää ilmaa matkustamossa, kun halutaan pitää vaikkapa pakokaasut ulkona. Volvo 850 GLT:ssä on monipuoliset tilat matkatavaroille. Lastausta ja purkamista helpottaa erityisesti 90 asteen kulmaan avautuva tavarasäilön luukku. Tavarasäilön lattia on lisäksi tasainen ja sen tilavuus on kokonaista 445 litraa. Tavaratila kasvaa valtavasti, kun taitat takaistuimen selkänojan eteen. Selkänoja on jaettu ja puolikkaat voi kaataa eteen myös erikseen. Tämä tarjoaa erilaisia lastausmahdollisuuksia. Vedä vain lukitusnuppia eteenpäin ja taita selkänoja alas. Matkustajanpuoleisen etuistuimen selkänoja voidaan taittaa esimerkiksi pitkiä tavaroita varten eteenpäin. Säädä selkänoja etummaiseen asentoon. Nosta selkänojan takana olevat salvat ylös. Kallista samalla selkänoja eteen. Sido aina painavat esineet niin, että ne eivät pääse liikkumaan kovassa jarrutuksessa. Tavarasäilössä on 4 kiinnityssilmukkaa. Keskikyynärnojan takana on avattava luukku pitkien tavaroiden kuljetusta varten. Konepeitto avataan vetämällä kojelaudan alla vasemmalla olevasta kahvasta. Turvalukituksen kahva tulee tällöin esiin jäähdyttimen säleiköstä. Vedä kahva kokonaan ulos ja nosta konepeitto. Moottoritila on hyvin suunniteltu ja kaikki kohteet ovat helposti käsillä. Tässä on varokerasia, akku, öljyn mittatikku ja pesulaitteen säiliö. Jos huollat autoa säännöllisesti Volvon ohjeiden mukaan, konepeittoa ei oikeastaan tarvitse avata muuten kuin öljyntarkastusta ja pesunestesäiliöiden täyttöä varten. Volvo 850 GLT:hen on saatavana monia mukavuutta lisääviä varusteita. Esimerkiksi vakionopeussäätimestä on paljon hyötyä, jos ajat usein pitkiä matkoja. Yksinkertaisella kädenliikkeellä saat auton pitämään yllä haluttua nopeutta. Toinen esimerkki on monitoiminäyttö, mainio varuste, joka Volvossa on erittäin selkeä ja helppokäyttöinen. Monitoiminäyttö saa eri antureilta signaalit, joista mikroprosessori laskee näyttöön seuraavat tiedot. Keskinopeuden, hetkellisen kulutuksen, keskimääräisen kulutuksen, ulkoilman lämpötilan, ajetun matkan, säiliössä olevalla polttoaineella ajettavissa olevan matkan.
Myös Volvon äänentoistojärjestelmä on ainutlaatuinen monessa suhteessa. Muiden varusteiden tapaan se on Volvo 850 GLT:n alkuperäisvaruste. Se on siis suunniteltu nimenomaan tätä autoa varten. Uskallamme väittää, että Volvo 850 GLT:n audiotekniikka on markkinoiden parhaita. Tässä emme voi esitellä kaikkia Volvo 850 GLT:n toimintoja ja teknisiä hienouksia. Lisätietoja saat ohjekirjasta, joka on uuden autosi käsinelokerossa. Ohjekirja on myös hakuteos. Lue ohjekirja, silloin uusi autosi tuottaa sinulle vielä enemmän huvia ja hyötyä. Tavoitteemme oli rakentaa Volvo 850 GLT:stä kaikkien aikojen paras etuvetoinen auto. Auto valmistetaan tehtaassa, joka on varmasti maailman moderneimpejä. Kokoonpanon ja viimeistelyn kaikissa vaiheissa noudatetaan pikkutarkkaa laadunvalvontaa. Kaikki osat testataan huolella. Näin varmistetaan, että ne ovat toimivia, pitkäikäisiä ja turvallisia. Ruosteen esto on niin tehokas, että kori ei enää rajoita auton kestoikää. 85% korista on galvanoitua teräslevyä. Volvo 850 GLT:n omistajana voit sen vuoksi tuntea olosi turvalliseksi. Olet ostanut laatuauton, joka kestää. Huollot tulee suorittaa Volvon ohjeiden mukaisesti. On siis varminta, että jätät työn Volvon huoltokorjaamon huoleksi. Jätitpä Volvosi huolettavaksi tai korjattavaksi Volvon huoltokorjaamoon, saat aina takuun. Saat myös tietää huollon tai korjauksen hinnan etukäteen, joten säästyt epämiellyttäviltä yllätyksiltä. Volvolla on nimenomaan 850 GLT:lle suunniteltu huolto-ohjelma. Volvon perushuolto tehdään säännöllisesti 15 000 kilometrin välein. Siinä huolletaan moottori ja tarkastetaan auton turvallisuuteen vaikuttavat seikat. Perushuoltojen lisäksi tehdään kilometrimäärästä riippuvia lisähuoltoja. Niihin kuuluu kaikkea mahdollista sytytystulppien vaihdosta pyörän tuentojen tarkistukseen. 850 GLT:n valmistajana Volvolla on sen huoltoon ja korjaamiseen tarvittavat erikoislaitteet ja tietämys. Volvo 850 GLT on koottu yli 5000 korkealaatuisesta ja kestävästä osasta. Jos joku niistä on uusittava, on keskeisen tärkeää, että se korvataan alkuperäisosalla. Ei pelkästään toimivuuden, vaan myös turvallisuuden takia. Volvon asentajia koulutetaan ja kurssitetaan säännöllisesti, jotta he osaisivat aina menetellä oikein ja mahdollisimman tehokkaasti. Volvon huoltokorjaamolla on erikoistyökalut, joilla vianetsintä käy nopeasti ja luotettavasti. Huolto- ja takuukirjassa kerrotaan autosi huollosta ja hoidosta ja sen takuista. Vielä kerran. Tervetuloa Volvon maailmaan. Kuten näet, kysymyksessä on paljon enemmän kuin uuden auton ostaminen. Volvon tavoitteena on se, että auton omistaminen olisi sinulle mahdollisimman taloudellista ja huoletonta. Toivotamme onnea sinulle ja uudelle Volvollesi. Sinä ja autosi tulette viettämään yhdessä monia mukavia hetkiä.